Veikko pikkumyy ja Muumipappa esiintyy. Silloin laulut kutsukoon, tuijottelut tuokioon. Käy Muumilaaksoon, käy Muumilaaksoon. Muumitalon asukkaat, seuraksesi kohta saat. Pääset mukaan viidakkoon, taikapilvi karkeloon. Nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon, nyt Muumilaaksoon. Pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 pa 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 ma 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 ma. Eräänä hienona päivänä Muumilaaksossa tapahtui jotain vallan ennenkuulumatonta. Muumipappa lähti kävelylle, mikä ei ollut epätavallista. Mutta se oli epätavallista, että hän unohti hattunsa. Voiko tuo olla isä? Ei se kukaan muukaan ole. Mutta missä isän hattu on? Isä, isä! Ahaa, isän hattu. Terve, Nuuska Muikkunen. Hei, Muumipappa. Pappa kulta, minne sinulla on noin kova kiire? Minä lähden kävelylle. Ai, se olet sinä. Isä lähti ulos ilman hattuaan. Taivas, sitä hän ei ole tehnyt koskaan. Minä juoksen perään viemään isän hatun. Hei Nuuska Muikkunen, menikö isä tätä tietä? Upea. Oi voi, oi. Hattuni on hukassa. Missä se voisi olla? Se on pudonnut matkalla. Äkkiä takaisin ennen kuin joku varastaa sen. Omituista, etten havainnut hatun putoamista. Oi. Olenko jo tullut niin vanhaksi, etten huomaa, vaikka pääni vierähtäisi harteilta? Oi. Muumipeikko, mitä puuhaa? Terve, Hemuli. Ai, Muumipappa, en tuntenut sinua ilman hattua. Onko hattuani näkynyt näillä tienoin? Ei, luoja paratkoon. Oletko hukannut sen? Olettaisin. Olettaisit. Huomasin juuri äsken, ettei minulla ole hattua. Minä en oikein ymmärrä. Miten et huomannut, kun hattu luultavasti lensi päästäsi? Ilmeisesti niin kuitenkin kävi. Niin, aika merkillistä. Sentään iso silinteri. Oletko varma, että panit hatun päähän? Olen. Ei sitä jalkaankaan panna. Ei tietenkään. Mutta ajattelin vain, että et kai suuttunut. Miksi suuttuisin siitä, että joku luulee minun pitävän hattua jalassa?
Ei kun tarkoitin, että sinä ehkä unohdit panna hatun päähän. Sattuuhan sitä. Olen siis vanha höppänä, joka lähtee ulos ilman hattua. Ei, et sinä höppänä ole. Tarkoitin vain, että me vanhenemme joka päivä. Alanko minä tulla vanhaksi? Ei. Isä, hei! Hänellä on minun hattuni. Oh, se on Muumipeikko. Isä, olen etsinyt sinua kaikkialta. Sinä unohdit hatun. Ai unohdinko? Juu, hattu oli työhuoneen naulakossa. Ai niin, minulla oli ulos lähtiessäni niin monta asiaa mielessä. Kiitos, Muumipeikko. Sinulla oli onnea, kun et sittenkään ollut hukannut hattua. Unohdit panna hatun päähän. Pötyä en tietenkään unohtanut. Minulla vain oli tärkeämpää pohdittavaa. Järjetöntä ehdottaa, että olen tulossa vanhaksi. Voi ja paratkoon et suinkaan. Minusta olet yhä sangen nuorekas. No ja hyvää päivän jatkoa sitten, Hemuli. Mutta sittenkin lähdin ulos ilman hattua enkä hoksannut sitä. Semmoista ei satu nuorille. Missäs tulitikut? Oh, Mamma, mitä kultaseni? oletko huomannut, että tavallaan unohtelisit nykyään? Voi kyllä. Ei se ole mikään uusi asia. Oi, sinäkin! Loistavaa! Minkälaisia asioita unohtelet? Pikkujuttuja enimmäkseen kai. Ei tule nyt mieleen mitään erikoista. Eikö? No, pappa, et kai kuvittele, että muistan asiat, jotka olen unohtanut. Olet unohtanut, mitä unohdit. Ihan samat oireet kuin minulla. Voi kauhistus. Tämä on vakavaa. Mitä tapahtuu lapsille, jos mammasta ja minusta tulee höppänöitä? Mitä tapahtuu Muumitalolle ja käsikirjoituksilleni? Jos mamma höpertyy, minun täytyy pysyä selväjärkisenä. Silloin minun on pidettävä huolta sekä mammasta että lapsista. Minusta tulee yksinhuoltaja isä. Katsopas vain noita ryppyjä. Minä olen vanhentunut. Kun suljen silmät, en näe ryppyjä, mutta tunnen ne. Hännän kulma on kaukana nuoruuteni 45 asteesta. Avain nuoruuteen on terveessä ruumiissa ja sielussa. Ja koska sielussani ei ole ollut ikinä mitään vikaa, syyn täytyy olla ruumiissa. Hei, niin. Minä en vielä tule vanhaksi. Saavutan ikuisen nuoruuden pontevasti harjoittelemalla. Pidän aivoni virkeinä tekemällä uusia asioita. Hop! Hyvä. No. Hei. Voi kurja, nenäni on tiellä. Ja käsivarteni ovat liian lyhyet. Hop! Hop! Hop!
Isä! Mikä hätänä? Ei mikään, ei yhtikäs mikään. Päästelet huolestuttavia ääniä. Saanko tulla sisään? Et saa tulla. Huone on juuri nyt hieman sotkuinen. Olet tervetullut, kun olen siivonnut huoneen. Minun on nälkä. Muumipeikko, poikaseni. Muumipeikko. Isä. On ikävää syödä ihan yksikseen. Syöt tavalliseen aikaan, niin saat meistä seuraa. Tiedän, mutta olen luopunut päiväaterioista. Miksi ihmeessä? Ajattelin, että kävisi vaihtelusta, jos nukun päivät ja valvon yöt. Mutta isä, minkä takia? Haluan murtaa elämäni yksitoikkoisen päiväjärjestyksen. Yksitoikkoisen? Niin, nousen aamulla, peseydyn, syön aamiaista, syön lounasta, otan nokoset, syön päivällistä, menen nukkumaan. Joka päivä samaa. Seuraavana aamuna peseydyn, syön aamiaista. Jos peseytyisit öiseen aikaan. Se olisi pieni muutos. Elämäni on urautunut. Kuuntelepa tätä. Luvussa Kultainen nuoruus sanotaan, että pienet elämänmuutokset ovat suositeltavia. Isä, eihän yön muuttaminen päiväksi ole mikään pieni muutos. Jos pienikin muutos on hyväksi, silloin täydellinen päiväjärjestyksen mullistus nuorentaa minua vuosia. Oletpa tosissasi. Totta kai. Anna minulle kuukausi aikaa, niin nuorrun siinä määrin, että voisin olla veljesi. Etkö usko? Voisimme leikkiä yhdessä piilosta. Hmm. No minä painun sänkyyn. Onnea yritykselle. Kiitos. Toivottavasti keinosi tepsii. Tepsi. Voinko kutsua isää isäksi, jos hänestä tulee minun ikäiseni? Vai sanonko häntä muumipapaksi? Muumipeikko uskoo hankkeeseen ja hyväksyy sen. Minun on pantava toimeksi. Hop, hop, hop. Niin, sinä hyppäät väärin. Minä hyppään niin kuin tahdon. Teidän tapanne on ikävä. Katsokaa näin. Kokeilkaa. Sama se. Minäkin kokeilen. Ai, minä en pysty lopettamaan. Anteeksi, Muumipappa. Isä, Aha. mitäs nää täällä teet? Miksi et torku riippumatossa? Niin kuin selitin sinulle, minä olen nyt yöunosilla enkä päivätorkuilla. Omassa sängyssä nukkuisit paremmin. Silloin en saisi ikinä aurinkoa ja D-vitamiinia. Ja sängyssä nukkuminen on ihan liian arkipäiväistä. Muumipappa on taipuvainen liioitteluun. En ehdi pulisemaan tyhjänpäiväisiä.
Minun täytyy nukkua nyt tai nukahdan yöllä. Ja älkää häiritkö minua. Ei meluisia leikkejä ennen auringonlaskua. Hyvää yötä, isä. Tulevatko kaikki vanhetessaan noin öppänöiksi? Vai onko muumipappa ainoa? Toivottavasti. En haluaisi, että minua odottaa tuommoinen tulevaisuus. Hei, mamma. Oi, sinä tulitkin jo. Mamma, Mitä? hyvää yötä. Hyvää yötä. Äiti, minne sinä menet? Poimimaan kukkia puutarhasta. Muumipeikko, tuletko auttamaan? No tietysti. Ai muumipeikka. Nuuska Muikkunen ja Niiskuneiti, tulkaa mukaan. Minä olisin siellä vain tiellä. Senkin luola-ihminen, olet tiellä riippumatta siitä, missä olet. Nyt meitä on monta poimijaa. Kiitos, olette suureksi avuksi. Osaamme poimia nopeasti. Niin varmasti. Kun teitä on noin monta, ajattelin kokeilla yhtä asiaa. Mitä asiaa? Et kai sentään suunnittele, että poimimme kaikki kukat ja viemme ne kotiin. Juu, niin minä ajattelin. Hä? Poimitaan joka ikinen kukka ja viedään muumitaloon. Selviydymme urakasta, jos paneudumme siihen täysin rinnoin. No mikäs siinä sitten, mutta tehdään ensin vähän valmisteluja. Joo, tarvitaan paljon laatikoita ja koreja ja kärryt kuljetusta varten. Ja eväskori ja limonaadia. Hyvä on. Töihin sitten. Mutta äiti, miksi haluat poimia kaikki kukat? Oh, päähäni vain pälkähti yksi suunnitelma. Paras lähteä heti kuljettamaan kukkia. Niin on. Lapset, tulkaa jo, lähdetään kotiin. Muumipappa ottaa kuntoilunsa liian vakavasti. No niin ottaa. Hän ei nykyään ajattele enää mitään muuta. Hän on poissa oleva kuin hurmiossa. Siitä minä tahdon riuhtaista hänet irti, mahdollisimman viehättävällä tavalla. Luulenpa tietäväni, mitä aiot tehdä kukilla. Kumpa sinä onnistuisit? Minä otan tänä iltana pienet torkut. Päivä valkenee. Torkahdin liian pitkäksi aikaa. Kylmää. Kurja olo. Äkkiä sänkyyn. Mutta jos olen nukkunut koko yön, kuinka pystyn nukkumaan nyt? Ja jos en saa päivällä unta, kuinka pysyn hereillä yöllistä kuntoilua varten? Voi kauhistus, jos kuntoiluohjelma ei sovikaan minulle.
Voi mahdoton. Mamman kädenjälki näkyy. Olet oikeassa. Mutta kaikki auttoivat minua. Minua ei ole ikinä yllätetty näin miellyttävällä tavalla. Täytit siltä kuin olisit nähnyt aameen. Mitä mieltä olet uuden näköisestä muumitalosta, pappa? En keksi muuta sanaa kuin upea. Se riittää kiitokseksi. Aamun kajossa muumitalo näyttää satumaiselta. Tulkaa katsomaan. Mamma, haluaisin kysyä, Mitä, kultaseni? miksi teit minulle näin hienon yllätyksen? Minä vain yksinkertaisesti halusin ilahduttaa sinua. Niinkö? Ihanko totta? Juu. Minusta tuntui, että sinä tarvitsit jotain piristystä. Kiitos. Siitä päivästä muumipappa palasi tavanomaiseen laiskaan elämäänsä. Kuka olisi voinut nukkua päivät, kun talo oli näin kauniisti koristeltu? Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Ei muumitaloa lukita yöksi, hei muumit. Kun hämärä hiipuu jo tähtien vyöksi, hei muumit. Karkeloi kansa ja kunnailla soi, muumeilta elämää oppia voi, hei muumit. Hei muumit. Hei muumit.